Frontside 27. Tossa oli niin paljon sanoja, että herreistä. Mä oon ite skeitannut nuorena. Mulla menee niinku ollien, big spini, shuvitti, pop shuvitti, backerein ja molemmat. Mutta koskaan ei kickflippiä tai heelflippiä. Koska kickflippiä eikä hiil. Et ihan aika normin rullailu ollut mulla. Niin, joo. Mutta Ja kuitenkin jotakin basic. Basic temput, joo. Niin, joo. Et nykyään jos mä näen skeittilaudan jollain jätkälle, mä oon pelata game skate. Kävi sulla joku loukkaantunut, niin voisi aloittaa tekemään jotain muuta. Mä aloin vaan ryyppäämään. Okei. Minkä ikäinen sä? Mä oon 24 nyt, mut mä muuten okay. Menin 17-vuotiaana ja siitä lähti niinku ryyppyputki. 17-vuotiaana? Juu, vähän liian nuorena kyllä. Oho, mitä vittua? Et se oli niinku jatkuvaa niinku kotibileet itselle. Mut ei puhuta nyt muusta, puhutaan susta. Mä oikeastaan kuulla susta enemmän, koska mä sain kuulla susta ekaa kertaa, kun sut Backhousea... Eiku hetkonen. Oliks se Backhousessa? Joo. Okei, no niin. Mä voin selvittää. Mä en siis tiedä, mä en oo mitenkään osallistunut siihen tai mitään, mutta Miksi Pirkiksellä ei oo kikkeä päällä? Mitä? Miksi Pirkissä ei oo pitkiä päällä? Eikä siis Eiku, ootetaan. Koska mä en tiedä, no... Sampenkaan ne vetää niinku yhteen hiileen. Okei. Mut mä oon kattonut klippejä, niin mikä vittu toi sun luuri on? Koska mä sanoin silloin yhdessä livessä, että sulla on ihan helvetin hyvä laatu, niin mikä tää on? Tää on iPhone 11, mikä mulla nyt on. Mut millä sä vedit siinä, kun sä olit se Mimmin kanssa safkaamassa, kun kommentoin sinne chattiin jotain? Kenen mimmi? Se, kenen kanssa oli ollut jotain date-tyylissä safkannut ja tällaista. Siis tuo Isabel vai se? Ei. Julia. Julia varmaan joo. Jakala, mäkin on Julia. Siis varmaan... Mä oon Onko se Julia ollut toi kans. sama? Häh? Onko se ollut toi sama? Se on varmaan ollut tällä iPhone 11. Tää on toiminut ihan hyvin, mutta mä nyt tilasin iPhone 16. Joo. Ja mulla oli se jo aikaisemmin, mutta siinä hajosi joku akku tai joku. Missä sä ennen striimasit? Koska Backhousen jälkeen sä olisit striimaa kikkiä, mutta missä sä ennen sitä striimasit? En mä striimannut, mä tein YouTubea. Niin sieltä tuli ne kaikki klipit. YouTubessa on ne kaikki klipit ja sitten mä tein siis niinku joka päivä yhden. Ja oliko se silleen, että sä vaan niinku kuvasit sun omaa menoa ja... Joo, siis silleen, että aina välillä, että jos tuli semmonen tilanne vaikka, että okei, tässä vois kuvata hetkeä, ja sitten mä kuvasin aina jonkun... Mitä vittun ongelmaa näillä vartijoilla on ollut aina sun kanssa? Mä katsoin sen yhden klipin, sä oot siellä Elisassa, niin siellä yhtäkkiä vartijat tulee jotain sanaa. No en mä oikein tiedä mikä siinä on, siis ei siinä... No aika silleen... No tuntuuko sulta siitä, että sua vainotaan sen takia, että sä oot julkis? Niin sen takia halutaan tulla vaan vittuilemaan. No ei se oli ehkä niinku sitä... Sitä aikaisemmin sitä niinku... Se ei oo niinku tossa. Eikö tossa ole virkkupaikka? Ei. Okei. Mä en edes tiedä mihin mä oon menossa, mun pitää tsekkaa puhelimesta. Mut niin? Tossa on ainakin Irlannin lippu, mutta siis... No, katsotaan ihme. Ei me mitään mene. Mut miten ton Backhousen jälkeen mennyt? Niin no se... Näyttää aika rajulta, tiedätkö? Kyllä se siis, mä voin kyllä kuvitella, että se niinku... Ulkopuolisen silmään se anna, että sitä ei niinku ite tajua, kun sitä lajia harrastaa, niin sitä, se näyttää normaalta. Mutta sit jos mä katson vaikka jotain BMX-pyörällä tai Playdasta, niin sitten mä katson vaan, tai, joo, tai skuuttaa, mä katson, että ne hyppää skuutilla vaikka johonkin hänkkään. Joo. Johonkin 20 portaan hänkkään, niin sitten mä olen, että mitä ne on miettinyt, että ne hyppää tuolla lelulla tohon hänkkään. Niin sit sä et ite tajua sitä tavallaan, että se on sama asia, kun sä hyppäät sillä niinku skeittilaudalla. Ei, se on ihan hullu nähdä jotain BMX-pyöräilyä, Niin. tiiäks mitä Joo, ne joo. tekee. Näitä Red Bull-juttuja. Niin. Hyi helvetti. Niin. Mut siitä, onko ollut unelmana, kun sä skeittaa sulla on ollut isona osana elämää, niin onko se ollut unelma just päästä johonkin noita Thrasherin noihin juttuihin, mitä ne järjestää? Ei. Kui? Ne on niin silleen kaukana mun skeittauksesta, että ei kyllä... Niin, et sä vedät mieluummin silleen lungisti. Niin, tai mieluummin opettelen teknisemmin nykyään, että kyllä ehkä joskus aikaisemmin... Ettei mene silleen, että menee on ollut silleen, että on yrittänyt mahdollisimman isoa ja sitten on ollut kuitenkin, että on niinku ryypänyt ja bilettänyt ja tehnyt jotakin päissä ja niinku niin. kaiken näköistä. Et sä oot kumminkin ryypännyt. Joo. Kauan sä oot nyt sitä ollut ilman holia? Aloitin 2017. Mä sen jälkeen niin... Ja oliko siinä mitään tiettyä syytä? Ei vaan oikeastaan, ei vaan jaksanut enää niinku... Ei vaan jaksanut oikeastaan niinku niitä krapuloita eikä... Mitä, se kävi vähän niinku tylsäksi. Ja ootas, mulla on niin huono muisti, koska mä ryppään päivittäin, niin mikä kenen sä oot? 38. No mut vittu sä oot nuorekas jätkä. Joo, siis kyllä... Ja se, että nivelet ja kaikki on kunnossa, vaikka sä oot elämässä skeitannut. No. Ihme kyllä. On mulla kyllä siis aamulla paikat niinku väsyneet ja niinku... No ihan varmasti. Mitä sä tykkää sitten, kerro sun boardista. Millä sä vedät? Mun laudasta? Joo, kerro sun laudasta. Mulla on 8.1 Aprilin lauta.
April on Shane O'Neillin lafka. En tiedä ketään muita siinä omistajana, mutta siis se australialainen skeittaaja asuu kylläkin Losissa nykyään. Siinä on aika paljon olympiaskeittäjiä siinä tiimissä. Niillä on ihan hyvä meininki muutenkin. Mä silloin 2021 viimeksi on skeitannut Aprililla. Sen jälkeen mä kävin pari Suomi-brändiä. Mä olin sponsoroituna muutamalle Suomi-brändille, niin skeittasin niillä laudoilla 2-3 vuotta. Sitten mä ostin just Bonesin 99 A-kovuiset 52 milliset renkaat, Bonesin V1, Bonesin Ceramic Lagerit, Independentin Hollow Trukit ja Vedätkö sä Goofil vai Normel? Rekulaarna. Joo. Onko sulla miten sulla menee lauta? Onko se tosi niinku... Mä tykkään, että on iso nousse ja iso teili, että siinä saa olla kyllä niinku muotoa noussa ja teilissä, mutta ei jyrkät konkeivit kuitenkin rinteet monesti. Niin. Oh. Oloksella mä tykkään, se on pienemmät rinteet, muhoksella, eikö Olossa on muhoksella? Muhos on muuten lähde Torniolta, se on niinku pellosta alas. Onko sä Torniosta? Torniosta alun perin joo, mä oon lappilaisnaisia, ei moni uskoisi, tiedätkö miksi. Missä sä asut nykyään? Nykyään mä asun Espoossa. Okay, Sori, en sanonut sitä ääneen, asun Helsingissä. Niin siis, mutta kuitenkin, niin mä halusin sanoa sen verran, että Lapista alkuperäisin minä olen ja näin. Ja mä puhun joskus välillä kirjakieltä, mutta ihan hauska tyttö ja näin. Mutta tai siis nyt on maanantai tiistai välinen yö. Niin eli ei huomenna ylihuomenna lähet? Ei vaan huomenna illalla. Mut siis mulla on vasta... No me ehditään kartingaan. Mä yleensä kyllä herään... Se on illalla vasta se niinkö. Joo, mä yleensä... Otappa se... Onko sä ottanut sen laivan jo? Jos et oo ottanut, ota se vittu 11 aikana vikalaiva, niin se on varmaan... Se on ehkä se 9 laiva. Mä en oo varmaan, kun se otettu jo mulle. Okei, no mä laitan herätyksen, niin mä hoidan meille huomenna. Mä maksan, niin vetää vittu pikku kartin kilpailut. Kaikki pitäis se pottu pyytää kanssani mukaan. Ootte potun kanssa livettänyt koskaan? No siis... Onko sä tavannut pottoa? En oo. No ei välttämättä sinne mukaan. Kui? Potto on hyvä tyyppi, mutta se on välillä vähän... Mä en halua puhua pahaa kenestäkään. Potto on hyvä tyyppi, mutta mieluiten ei potun kanssa. Et mieluummin mennään meidän striimiporukalla. Okay. Ei mitään pahaa pottu sulle, jos kun näet tän, kun sotilaat tulee sanomaan, mutta mieluiten ilman pottua. Mut jos pottu osaa käyttäytyä, niin tuu ihmeessä pottumessiin. Se on complicated, sanotaan näin. Sitten kun sä oot hengannut potun kanssa... Miten sä voit? No väsynyt, mutta siis ihan ok. Okei, hyvä. No mitä sä teet? Siara, me tullaan kohta. Mitä mä oon tänään tehnyt? Skeitannut. Okei. Sampe, miksi te ootte niinku toisella puolella kaupunkia? Osa. Oikeesti? Kattokaa, noin kaukana. Haluatko sä näyttää mulle joskus in real life, niinku tälleen miten me ollaan nyt? Niin voiko sä joskus näyttää mulle frontside-ollien? Voin totta kai, jos mulla on lauta mukaan tai jos sä saat olemaan lauta, niin voin kyllä näyttää frontside. No mä voin vaikka puhua. Mulla ei ole mikään maailman paras frontside olle, mutta tänään mä teen frontside flipin itse asiassa. Missä sä olit? Mä en muista mikä sen... Jep, mikä parkki se oli, koska niinku itsekin kiinnostaa. Siis se oli jossain tuolla vähän niinku... Ja mikä lauta, eikö sulla ole ihan täysin itse tehty lauta? Eikö sillä lue sun nimi tai jotain? Ei oo nyt Promoden lauta. Se... Mut sä oot saanut semmosen. Joo, mut siis se oli hetkinen, missähän se oli? Oliko se tossa kaupungissa? Se oli tällä jossain sivumalla. Aapo, onko sun pakko huomenna lähteä? Että onko sun Suomessa tekemistä vai haluatko olla tässä niinku yhden päivän lisää? Koska mä voin hoitaa meille kunnolla tekemistä. Voi vittu. Se on suomalainen. Meikissä on ihana, se vaan kännissä ja haluaa olla kaikki nuori. Ja meikin ketä mä koskaan oon nähnyt, koska niinku... Se on niin ihana ukko. Jollain saattaa mennä tunteisiin meikiksen kiltteessä. But I'm so really energy people and I'm so really sorry and... Me voidaan kyllä jatkaa ihan suomeksi vaan. Joo, voi jatkaa suomeksi. Ai puhutteko se suomea? No mitä vittua? Mitä vittua?
Voidaan ihan jatkaa suomeksikin. Or we can continue speak. Okei, nyt se meni ihan pitu oudoksi tää homma. Siis, kun mä luulin, että mä juttelen täällä englantilaisen taiteilijan kanssa. Tupla V. Ja Se sitten... oli muuten niinku kohteliaisuus Aapolle. Niin mä yritin keskittyä sen takia, koska mulla on erittäin huono englanti joskus varsinkin. Joskus se on hyvä, mutta joskus paha. Riippuu, että kuinka paljon mä juon sitä. No oikeastaan silloin, kun mä juon alkoholia enemmän, niin silloin oikeastaan musta tuntuu, että mulla alkaa enemmän toimia toi englanti, mutta silloin kun mä selvinpäin, niin vittu mä puhun niitä näin, vittu tänne päin menee, mutta Ihan hyvin sitä saa. Ei mullakaan niinku mikään ihan älyttömän hyvä. Hyviä se paranee koko ajan. keskustelitte siinä. Että Joo, ja mä Laitako se valon pois sieltä, mä ajattelin. Ja toi oli mulle myös hyvää harjoittelua sen takia, koska mä harvemmin puhun englantia. Mut se kehittyy, kyllä mäkin oon opetellut Niin, kyllä. Ovi auki. Oli sulla ovi. Täällä ei näköjään olekaan mitään siistejä, kun täällä oli sittenkin sotkusta. Laitan nopein valot Siis pois niin, et järkyty. Siis oli sulla ovi auki. Joo, me ollaan Virossa. Okei. Tässä on 3 oven, niin tarvitsee 3 oven avaimet. Niin. Julia, eikö siis Kiana? Okei. Kun tänne vaikka Aapoa, sori Aapo, me tänään siivattiin, mutta täällä on silti vitun paskasta. Siis vittu täällä on kyllä tavaraa paljon. Me ollaan tää kommunissa asuttu. Mä vähän yritän siistiä, mutta istaa tuon koneen ääreen. Okei. Vuoden. Mä aloitin mun ekoistriimi oli kun mä poltin mun sohvan ja Ai sä oot se tyyppi, joka poltti sen sohvan. mä oon just se vittu räkis. Ai sä oot se tyyppi vittu siis. Joku sano, mitä vittu siis. Hetkinen. Excuse aikoja Siis mä muistan Se meni ihan niinku internet laivaksi. Mutta asuitko sä silloin Helsingissä? Silloin, joo, no, mä olin seuraavan päivän oli muutto ja sitten tää kun palomies. Miksi sä polttanut sun sohvan? No, mulla oli seuraavan päivän muutto tänne Viroon asumaan, niin mä halusin antaa ilmaiseksi mun tavarat, mitkä on kalliita. Se oli 8 000 € sohva. Kukaan ei halunnut ostaa sitä tai ottaa sitä ilmaiseksi, niin mä olin silleen, vittu mä teen kontenttia tästä. Plus mulla oli vähän kylmä, niin sai vähän niinku... Mitä sä ajattelit, että sä sammutat se sohvan? No, mä pissasin se päälle. Mutta siis sammusi se? Ei se sillä pissalla sammunut, sit mulla piti hakea kattelusta vettä. Ei tullut niin voimalasta. Saatko se sammu ite vai tuli sinne palokunta? Ei, mä sammutin sen ja sitten siitä yritettiin tehdä mulle jotain niinku, että arson rikosta, mutta just mä näytin kaikki todisteet. Ja kun mä olin siellä, niinku, kun ne vei mut putkaan, ne tuli vuorotellen ne vartijat työllä oli silleen pullis. Avaa sen luuken, on silleen pullis. Mitä vittua sä oot taas tehnyt? Mä olin silleen, anna mun vittu nukkoon. Mä vaan poltin mun vitun sohva. Aamulla kun mut tulee kuulustelee, ne on silleen, että joo, että tässä on tuossa sulle tosi isoa rikosta, niin mä olin silleen, että no ei se kyllä ole, että kaikki oli hallinnassa. Ja tässä on kaikki klipit. Niin pääsin silleen, että siitä ei sitten tullut mitään tuomiota. Ja one backstory tähän väliin. Niin siis Pullis on mulle ollut aina aika tärkeä henkilö mun elämässä. Ja no mä sanon sullekin, kun kaikki sen tietää, of course. Niin kaikki tietää siis, mutta siis älä unohda toi ralli-englanti ja tälleen, mutta siis mä vaan Älä niinku, unohda. tai no niin, sä teet omat päätökset, mutta Of course. No niin. mutta kuitenkin niin Pullis on ollut aina mulle tosi tärkeä henkilö mun elämässä. Kun mä oon ollut joskus erittäinkin pahasti ihastunut Pullikseen. Okei. Ja näin, mut en oo enää siis. Nykyään mä ja Pullis, me ollaan friend with together ja niin. Tai no oikeastaan aina me ollaan oltu, mutta mä Puhu vaan suomea. Joo, niin jos mä puhuin englantia välissä, niin mä oon todella pahoillani, toi oli Winglishia, joka on ihan erittäin äärimmäisesti noloa. Ja mä pyydän anteeksi. Mutta kuitenkin niin sä tiedät vähän meidän tausta, mutta siis Pullis on ihana tyyppi mulle kaverina. Okei. Joo. Okei. Selvä. Asia selvä. Ei, ihana Julia. Siis Juliasta sen verran, että se on niinku aidoin tyyppi, mitä mä oon koskaan tavannut. Ja se on se on niinku se, että niinku aidompaa ihmistä ei löydy, niin mua ärsyttää se, että se on muuttanut Helsinkiin, kun Helsinki on siellä Mä puhun sulle siitä, että me mennään mökille perheen kanssa, niin mä oon menossa yli huomenna. Eli huomenna mä menen kotia. Okei, Julia. Nyt pikku. Halo. Pikkutako tuli puheenripulit. Hei. Okei.
Mä rakastan sua. Mäkin sua. Ai se oli meillä videopuhelu. Mä oon just tuossa kotiin tästä. Kuka siellä on? Pelle. Anna mä sanon moi kanssa, jos se on ok. Moi Belle. Anteeksi, mä en oo vastannut. Mistä aina hiljaa siellä? Moi Belle. Mä näytän sua chatille nopeasti. Siellä on, jos saa käteen. Siellä on Belle, sano moi chatille. Onko sulla Aapon kanssa nyt jotain juttua? Mutta voinko mä kertoa Hei, mutta Pelle, mun pitää nyt, tai Krista, mun pitää nyt lähteä tästä sinne kotiin kertaa. Mä haluan oikeesti mennä nyt, tai hotellille kertaa. Mä haluan nukkumaan myöskin. Julia, Ootte Lappeenrannassa. Okei. Ei pahalla, puheenripuli vaan stop. Okei. Kiitos rakas. Ei mitään rakas. Joo. Palata huomenna asiaan. Joo, hyvä. Moi. Noniin, hei, huomisesta sen verran. Mä hommaan meille ton golfkartin hommelin. Mietitään, katsotaan huomenna se homma. Ei kannata nyt tässä vittu 2 aikaa. Laita huomenna aamulla mulle viestiä. Mulla ei huomenna... Monet sä herät yleensä? Mä herään 7. Sen takia mä lähden, kun mä herään 7. Mä käyn aamulla syömässä salilla. Niin, sulla on rutiini. Paassa ja sen jälkeen mulla on koko iltapäivä käytännössä niin vapaata, niin laittaa huomenna niin viestiä sitä. Tehdään näin. Se voi huomenna katsoa, niin katsotaan paljon ne, niin mikä maksaa mitäkin ja miten niin Mä hoidan ne golfkartin maksamiset, jos sä haluat tehdä sen, niin ota varmuuden vuoksi illaksi sen vika laiva. Mutta mä en ite sitä varaa, että se tulee niinku eri, mä en tiedä onko se varattu mulle jo. Mä en oo varma siitä. No mut mä voin maksaa sulle uuden. No älä. Kun mä haluun, chattikin haluu sun kanssa striimillä Katsotaan. Pullis nukkui silleen suorana. Sitten niinku tuolla sängyssä suorana tällä laidalla. Sitten mä nukuin toisella laidalla. Sitten yritin nukkua, ei sitten vittu mitäkään tullut. Mutta niin kuuleeko sä nyt? Kuule, mutta mä olen nyt pakkaamaan, mutta oikeesti mä Okei, mutta ei tuu oikeesti nyt noin kauan tuo juttu siis. Kuuntele hetki. Sitten kun mä en saanut, mä pyörin jonkun aikaa siinä. Niin mä sanoin nukuttaa pirkkiskuorsa. Sitten mä sanoin, että okei, no tehdään sulle jotenkin tilaa. Niin mä niinku järjestelin sen silleen, että se nukkuu silleen jalkopäädy silleen pitkältä. Vittu mä oon tippunut nyt kertaa. Hei nyt oikeesti. Eikö voi? En mä voi enää kuunnella. Mä oon tippunut käy siis. Ei vittu siis. Please kuunnelkaa vielä, kun tää on vittu Okei, anna tarinan niinku... Jatko, joo, mä aloitan. Kuuntele tarinan lopputulos. Kerro tarinan nyt niinku... Niin se nukkui pitkältään se kiaro, niin sitten sen jälkeen mä yritin saada siinä unta, kun pullis eläminen. Siis tässä sängyssä siis niinku. Joo. Niin, ota itse asiassa. No niin, että jos me saa kamera tonne, niin mä voin myös demonstroida, mutta ei tarvi oikeastaan ihan miten vaan. Mutta siis, mutta haluatko sä voit sanoa ei, mutta sä kuulet sen silti. Kerro nyt, mutta mun pitää oikeesti kohta lähteä. No okei, mä kerron nopee. Kerro nopeasti, mä haluan oikeesti nukkua. Ja nyt oikeesti molemmat kuuntelee ja sitten chatit myös. Niin, kuunnelkaa. Niin siis, että me jäätiin siihen, että mä katson tänne päin. Kato nyt, tää on tärkeä oleellinen asia tässä. Noniin. Niin mä nukuin pötkelleen tossa noin, mulla oli 2 tyynyä tossa. Siis tuossa matolla? Joo, Okay. Makoilin. Okay. Niin, ja sitten mä väännyin ja tuohon matkalaukkuun, siinä oli 2 tyynyä ja sitten minä nukuin siinä myös ja peitto oli päällä. Sitten pullis tulee ja no me ei tarvitse mennä siihen, kun sä kuulit sen jo. Niin sitten sen jälkeen Kiero oli nukkunut tuossa sohvalla. Sitten mä heräsin siihen, kun pullis kysyi multa, että hei, onko se niksepusseja? Niin sitten mä olin silleen, että on, of course, vittu. Ai mitä onko? Niksepusseja. Niksepusseja, näitä. Niin. Joo, mutta kun pullis siis haluaa joskus humalassa. Joo, jatka. Niin sitten sen jälkeen se oli kääntynyt siihen se story, että Kiero oli mennyt nukkumaan sohvalle. Ja sitten pullis oli nukkumassa sängyllä ja sitten mä menin kysymään pullikselta. Pullis, voinko mä tuossa viereen nukkua, kun mä en oikein pysty nukkumaan tuolla lattialla. Niin sitten sen jälkeen mä menin mitä nukkumaan. mä vastasin? Sä vastasit, että joo, kunhan pystyt omalla puolellas. Ja sitten mä menin omalle puolelle, eli mä oon yleensä pikkulusikka. Niin mä nukuin siis ihan pienessä semmosessa möttyssä pieni kanin pesä. Niin sitten
Kiora tulee koputtaa mun olkapäätä. Tälleen, kato, tälleen. Joo. Ja sitten mä oon silleen, Haastetaan niinku. Joo. Okei. Tuliko nopeet? Kyllä me 2 päivän aikana. Joo. Mikä on homo juttu, mitä sä oot tehnyt? Homojen juttu. Mm. No ei mikään kauhean mukavaa. Ei semmonen mitä mä haluaisin muistella. Kerro nyt kun tässä jutellaan. Ei. Mä voin kertoa eka. Häh? Mä voin kertoa eka. No, anna palaa jos sä haluat. No, jos sä kerrot mun jälkeen. En mä ehkä halua kertoa niinku mitään mun niinku... Onko siellä niinku traumat tai jotain niinku? Joo, vähän traumaattisia, en mä niistä niinku... Siis aina jos puhuu traumoista, niin sehän niinku... No, Lassi Kulmanilla on salaatista traumat. Okei, joo. Se on ihan Mut homo juttu mulla on se, että siis mä välillä pussaan niinku mun miespuolisia kavereita kännissä, jos annetaan siellä pikkupuusut, niin se ei oo mitenkään hommaa, se on tällainen miehinen suudelma, mutta kun mä oon käynyt niinku darrapaskalla persen ripullisena meidän suihkuun, otan saippua mun 3 sormea ja alan hinkkaa sitä mun reikään, niin se on niinku, se on homon tuntusta. Kui? Siitä tulee homo-olo. Ja mä en oo vieläkään löytänyt sitä mun G-pistettä. Onko sä löytänyt sun? Miten sulla on tullut? Kyllä niinku... Siis mietin nyt oikeesti vittu. Missä sä oot ollut niinku missä sulla on ollut tuo niinku... Me ollaan oltu ympäri kaupunkia sen kanssa. Ja kenellä se kaukosääri ollut? No yleensä mulla. Tässä on klippejä, mä voin näyttää sen muutama. Ei jumalauta. Ei, mutta siis chatti siis maksaa 100 subia, että me ostetaan noita tytöille. Ja Niin se oli kyllä kummallakin semmonen. Joo, molemmille ostettiin ja mulla on ollut ohjain ja mistä se päästä? Tosta noin, tästä toi pausa. Okei, ai näette ton. Me nähtiin tää vittu Tallinnassa. Oikeesti? Joo, niin helvetti. Mä olin silleen, kukahan näytät chatille. Nyt toi näkyy yhtäkkiä oli Tallinna. Me oltiin just niinku lopettanut striimi. Joo. Myös nukkumaan. Ja joku sanoi, että joo, että me nähtiin Gorlokin tossa. Mä olin silleen nopea striimi takaspäin, että pakko mennä moikkaamaan. Bäddiä. Tollain kaunis nainen. Eiku se on itse asiassa mies. Kaunis eiku... Mies? Ai se on mies? Juu, se on joku tommonen. Okei. Me ollaan nyt meillä. Miten? Ja hei chatti, muistakaa, pieni mainostaiko. Chatti, muistakaa, että tosta mun linkistä... Ei voi, Sä voit... mainostaa. Sori Aapon chatille oli pikku mainostuokio. Sä et ite noita kasvinoita mainosta. En mä kerta se... Ei,